Moro! Täällä ollaan ikkunan pesussa. Tää on ensimmäistä kertaa, kun mä pesen näitä ikkunoita. Ei oo tullut ikinä pestyä ennen ikkunoita. En tiedä, että mitä tästä mahtaa tulla, mut mä kerkesin tuossa jo pari ikkunaa kerkesi jo pesemään ja kyllä niihin jäi ainakin noita viunaleita. Katsotaan nyt nämä loput ikkunat, että millainen näille käy. Joo, mulla on tässä tämmönen sumutin pullo ja täällä on vettä ja vähän fairia ja tällä saa sitten tällä liinalla levitettyä vettä ja saippua tuohon, että jos lähtis toi lika tosta pois paremmin, niin mä en tiedä kuuluuko tänne laittaa fairia, mutta mä nyt laitoin vähän ainakin. Sitten mulla on tää on tämmönen kuivain. Tämmönen vehje. Mä koitin jo tuossa muutama ikkunan, niin kyllä tässä tarvii kuivata tää tästä jää ainakin. Muuten jos ei kuivaa, niin jää ainakin kauheat viirut tohon ikkunaan. Jää kyllä muutenkin, mutta jos ei ihan niin paljon jäisi. Saa laittaa sit kommenttia, jos jollain on hyviä ideoita tai tietää joku katsojista, että millainen tää kuuluu tehdä. Mä tosiaan ensimmäistä kertaa pesen ikkunoita. Ei oo ihan varmuutta, että millainen tää kuuluu tehdä. Mutta on yritetty ainakin. Sitä ei voi sanoa, että ei ole yritetty. Joo, mulla on tässä nyt tää mikrofoni käytössä ja mä kuvaan tuolla uudella puhelimella, tuolla Honorilla. Tää nyt tuntuisi toimiva ainakin. Mä tuossa kokeilin jo. Kuvasin ja sit poistin sen videon ja kokeilin siinä tätä ääntä, että kuuluuko, niin kyllä ainakin tuntuisi kuuluva. Tuntuisi toimiva ainakin.
Oh. Joo. En tiedä mikä tuossa vanhassa puhelimessa oli tuossa oukitellissa, niin miksei se sitten toiminut ton mikrofonin kanssa. Mä ostin nää mikrofonitkin sieltä Powerista. Samasta paikkaa kuin ton puhelimenkin. Niin mä kävin sielläkin kysymässä siitä, niin sanoi, että täytyy katsoa asetuksesta ja sallia jotain, onko siellä jotain lupia, mitä tarvitsisi sallia. Niin mä kyllä katoin asetuksista niitä ja koitin sallia kaikkia lupia, niin ei auttanut. Ne kyllä sanoo siellä Powerissa, että se voi olla sillä lailla, kun toi Oukitelli on vähän niin kuin työpuhelin, niin se voi olla, ettei se ole yhteensopiva noiden mikrofonien kanssa, että se on sen takia. En tiedä, että mikä siinä on, mutta semmonen siitä varmaan oli sitten, että ei se ole jostain syystä yhteensopiva. Toi puhelin ja nämä mikrofonit. Joo, ja sit mä ostin silloin joskus, mä tein siitä videoakin, niin joskus tuli ostettua semmonen GoPro. Semmonen halvimmasta päästä oleva GoPro, niin toi vanha puhelin ainakin, niin se kuva nyki siinä. En mä tiedä, onko se siitä puhelimesta kiinni, mutta nyt ei ainakaan pitäisi enää puhelimesta olla kiinni, jos kuva nykii. Se GoPro kyllä toimi ihan hyvin. Siinä ei ollut mitään vikkaa siinä. Kyllä ei se kauaa kestä se akku siinä. Aika usein saa ladata sitä. Mitä mä tuossa vähän on kokeillut GoProta, niin se kovin kauan se akku kestää, mutta muuten ihan hyvin on toiminut. Tuli semmonen mieleen, että pitäisikö se GoProsta niin ne videot niin yhdistää tietokoneelle eka. Jotenkin, että onko se siinä se vika, että puhelimessa nykii kuva. Että jos joku tietää, niin saa laittaa kommenttia. Jos joku tietää niistä hommista jotain, niin voi laittaa kommenttia tulemaan.
Joo. No, en tiedä. Kyllä siellä viunaleita jäi, mutta voi olla, että hiukan puhdistu. No. On yritetty ainakin ikkunoita pestä. Sillä ei voi ainakin sanoa sitten. Jos joku tulee sanomaan, että on viunaleita ikkunassa. Voi sanoa, että yritetty ainakin pestä. Mutta joo, varmaan moni katsojista odottanut jotain konevideoa, mutta ei ole nyt oikein, on niin kuuma ja eikä nyt oikein ole semmosia hommiakaan ollut. Tää konehommia on ollut tässä. Sitä raivaushommaa olisi tuolla, mutta siinäkin on semmonen viilennin vaan siinä koneessa, niin se ei ole niin tehokas kuin ilmastointi, niin siellä on kuuma siellä kopissa. Ei siellä viitti olla tällä kelillä. Tarvis tällä illalla tästäkin vielä myöhempään mennä sinne ja sillä se onnistuisi, mutta ei ole tullut nyt käytyä. Mutta kyllä niitä konevideoita tulee tässä, tehdään näitä tai raivausvideoita tulee, koittaa tehdä näitä muita videoita tässä nyt ennen niin kyllä niitä konevideoita tulee tässä kerkee. Mutta joo, laittakaa kommenttia siihen GoPro-asiaan, jos joku tietää siitä. Niin. Eipä mulla taida tässä sen kummempia olla tällä kertaa. Katsotaan taas seuraavalla videolla, mitä keksitään. Se on moro!